NES Atlas, suomalainen keräilijän opas, on läpikatsaus 80- ja 90-lukujen menestyneimmän videopelikonsolin Nintendo Entertainment Systemin historiaan, julkaisuihin ja pelikatalogiin Suomessa. Opukseen on kerättynä kaikki Suomessa julkaistut 8-bittisen Nintendon pelit. Jokaisesta pelistä löytyy tarkat ja korkealaatuiset valokuvat, tietoa pelimekaniikasta, julkaisutiedot, harvinaisuus- ja arvokartta sekä paljon muuta. Pelien lisäksi kirja tulee sisältämään myös kattavan historian konsolin elinkaaresta Suomessa, mukaan lukien muun muassa tietoa jälleenmyyjistä, lisävarusteista sekä import- ja vuokrapeleistä. NES Atlas on kattavin Suomessa kirjoitettu opas Nintendon ikonisen konsolin menestyksestä ja sen merkittävyydestä suomalaiseen videopelikulttuuriin. Joukkorahoituskampanjan avulla tämä yli 500-sivuiseksi tarkoitettu kirja tulee näkemään päivänvalon, ja olemalla mukana autat projektia kattamalla paino- sekä logistiikkakuluja, ja samalla olet itse tukemassa suomalaista videopelikulttuuria.